Tietoturvaseteli on suora valtion tuki, jota myönnetään tietoturvaa parantaviin toimiin. Tietoturvaseteli se on suunnattu Suomen rekisteröidyille huoltovarmuuskriittisillä toimialoilla toimiville yrityksille. Koska halutaan parantaa huoltovarmuuskriittisten yritysten tietoturvatilannetta, koska sitä kautta me pystytään myös vaikuttamaan koko yhteiskunnan tasolla kyberturvallisuustilanteeseen parantavasti, nostaa kyberturvallisuuden tasoa. Tietoturvaseteliä haetaan Liikenne- ja viestintävirasto Traficomilta. Sitä pystyy hakemaan ihan sähköisellä lomakkeella tai sitten halutessaan myös paperisella versiolla. Lisätietoa saa Kyberturvallisuuskeskuksen nettisivuilta ja sieltä löytyy ihan tietoturvasetelille omistettu osio. Sieltä löytyy nämä hakulomakkeet ja tarkemmat tiedot siitä, että ketkä ja mihin tätä voi hakea.